Tää jätkätä jarrua tavalla kääntä. Se on vaan niin vaikean tuntusta, niin varmaan niin pussin alkoi eka kertaa ajaa. Etupyörät on niin. Palakaselta mennään kaasua, niin Varasti mun sydämen, mie varasti sen auton. Ja ajelen sillä 20. Totta kai kun se on se gangsta-tyyli. Jarruta ensin. menee siinä keskellä tietäkin ihan helposti. Se kääntyy siinä vaikka siinä kapealla tielläkin ihan. Se onkin vissiin viimeinen kerta, kun minä sanoin. Suomessa 1610, 20, tai siinä ei ole vielä peilipäivä. Tai 1400.